kaikkien kansanautojen äiti ja ehkä jopa myös isä. Valkoinen Škoda Octavia farkku 1.0 litrasella polttomoottorilla. Škoda Octavia oli 2023 Suomen kolmanneksi myydyin uusauto ja käytettynä tää on about joka vuosi Suomen myydyin auto. Näitä liikkuu ihan järkyttävä määrä täällä markkinalla. Eli ihan varmasti löytyy jokaiselle omansa. Toki, jos on harkinnut valkoista Škoda Octavia farkkuu, niin kannattaa ehkä tsekata mun toinen video Hyundai i30 Wagonista, joka saattaa olla jopa vielä järkevämpi perheauto kuin tämä. Pistetään silti tää ehkä jo kaikkia valmiiksi tuntema auto testiin ja katsotaan mitä tää näyttää. Tää kyseinen kaveri on vuosimallia 2017 ja tämän kanssa tilojen puolesta käytännössä identtisiä on Škoda Octaviat, joita on myyty 2012-2019. 2017 tuli pieni facelifti, eli jotain pieniä eroja saattaa ulkoisesti ja tuolla sisäpuolellakin olla, kun vertailet tätä vanhempiin autoihin, mutta silti käytännössä tilojen puolesta sama. Tässä on pienin 1-litrainen moottori. Automaattivaihteistolla saa pientä arjen mukavuutta, kun ei tarvitse olla veivaamassa sitä keppiä koko ajan. Täällä on ajettu noin 72 000 kilometriä ja tämmöisen saisi käytettynä tällä hetkellä semmoisella noin 15-16 000 eurolla. Jos tällä varustetasolla lähtisi hommaamaan Octavia nyt uutena, niin saisi pulittaa semmonen reilu 36 000 euroa. Tosiaan tämän kansanauton omaisuutta ei voi korostaa liikaa. Näitä myydään vuodessa pelkästään autoliikkeiden kautta käytettynä yli 10 000 kappaletta ja tälläkin hetkellä näitä on nettiautossa myynnissä lähes 1500 kappaletta. On siis ihan törkeän yleinen auto. Tällä ei ainakaan erotu massasta, jos haluat sinne sekoittua. Laitetaanpa sitten tämän koko kansan työjuhdan tilat todellakin testiin. Keskipainoinen, keskipituinen suomalainen mies tonne kuskin paikalle ja katsotaan sen jälkeen minkälaiset tilat jää esimerkiksi tuohon takapenkille. Tänne hyppää näppärästi sisään. Luksusfiilis ei ole se mikä ensimmäisenä tulee mieleen, mutta sitähän ei haetakaan. Kaikki toimii manuaalisesti. Penkkiä saa pumpattua ylös ja alas. Siirtyy kahvalla eteen ja taaksepäin. Selkänojaa pystyy kallistaa täältä vivusta. Ja bonuksena tässä löytyy ristiselän tuki, jota voi säätää täältä pumpattavalla kahvalla. Ratti on tietenkin manuaalinen. Liikkuu kaikkiin 4 suuntaan. Oikein kelvolliset säätövarat. Pistääpä sit vielä tää oikeasti meikäläisen mittoihin, niin nähdään miten tänne muualle autoon mahtuu sen jälkeen. Noin. Ajoasento löytyy ainakin hyvin ja mittarista näkyy tässä oikein kelvollisesti. Siirrytään seuraavaan paikkaan. Tää koko kansan työjuhta on jo etukäteen varusteltu 2 lasten turvaistuimella tonne takapenkille. Ne on semmoset viritelmät, että mä en todellakaan lähde niitä purkamaan tämän videon kuvausta varten. Frendi, joka tän auton lainas, ei välttämättä arvostaisi, jos mä olisin viritellyt heidän lastenistuimet ihan miten sattuu tämän lainauksen jälkeen. Joten nyt katsotaan, miten nämä takatilat toimii, kun etupenkki on keskipainoisen, keskipituisen kuskin mitoissa. Mahtuuko nuo turvaistuimet toimimaan tuolla takana ja minkälaiset tilat jää pelkääjän penkille siinä vaiheessa. Täällä on tämmönen Joie iSpin Safe istuin, tarkoitettu vähän pienemmälle lapselle. Tässä on mekanismi. Ja ihan koko mekanismi ei mahdu käyttämään tämän kanssa. Tää selkänojan kallistus. No itse asiassa näin. Tälleen tää kyllä toimii, se hinkkaa tonne etupenkkiin koko ajan, mutta mahtuu skulaamaan ja kun on pystyasennossa, niin tää pyöriväkin malli toimii. Pelkääjän paikalla edessä muuten pieni bonus, mikä kannattaa huomioida kun miettii tätä lasten istuimen setupia. Myös täältä edestä löytyy Isofix-kiinnikkeet ja luonnollisesti airbagin saa pois päältä. Eli lastenistuimen voi myös laittaa tänne eteen, jos haluaisi kuljettaa takapenkillä 2 aikuista ja 1 lasta. Testataanpa sit, voisiko tonne 2 turvaistuimen väliin mahtuu ihminen kyytiin. Tästä olisi niin hankala lähteä kiipeämään, mutta katsotaan mitä tapahtuu, jos menee tuolta etupenkin kautta. Otetaan kengät pois, niin ei tuhdita kaveriautoa. Ihan kauhean lyhyttä matkaa varten tätä ei varmaan kannata lähteä tekemään, koska tää on niin hirveä operaatio. Mut mahtuuko tänne pylly väliin? Kamerat ihan vinossa. No. Kauhea änkeminen, mutta kyllä tänne nyt teoriassa mahtuisi.
jopa keskikokoinen aikuinen takapenkille 2 turvaistuimen kanssa. Kädet on kyllä sitten täällä lasten sylissä. Mutta toisaalta jos sä oot täällä aikuisena 2 lapsen välissä, niin mitä muutakaan sä teet, kun viihdyttäisit näitä lapsia. Eli annan tälle erittäin vahvan suosituksen, paitsi että oikeasti pitäisi olla kapeampi peppu kuin mulla, koska tää ottaa näihin telineisiin kiinni. Tää on aika tuskallista. Ja älkää kysykö, saisinko mä turvavyön kiinni. Sitä mä en ehkä pysty testaamaan, mutta en testaa, mutta kyllä mä veikkaan, että se oikeasti turvavyönkin sais kiinni. Ei jatkoa, mutta teoriassa mahdollista. Tähän täältä pääsee pois. Tulkaa pelastaa, jos mä oon täällä jumissa vielä jouluna. Takapenkillä on muuten penkin lämmitykset, joita pystyy säätämään täältä. Jos tässä ei olisi näitä turvaistuimia, niin pientä arjen luksusta myös takapenkillä matkustaville. Tässä vielä pelkäänkin puolelta demonstroituna. Siellä on toinen lastenistuin kyydissä. Toi pelkääjän penkki on nyt säädetty silleen, että tänne väliin ei sormia saa edes työnnettyä. Eli yhtään ton taaempana takapenkki ei voi olla. Niin voidaan katsoa, että minkälaiset tilat sinne sen eteen jää tämmöisellä 2 lapsen takaistuin setupilla. No niin, sitten ainut varsinainen matkustajan tilojen testaus, eli pelkääjän paikka. Tai tässä autossa se on ehdottomasti kartan lukija. Tännekin on näppärä hypätä kyytiin. Takana on tosiaan turvaistuin niin, että taaksepäin tätä ei saa, vaikka manuaalisäätö tietysti löytyy. Pumpulla menisi ylös ja alas, mutta siihenkään mä en nyt koske. Meikäläinen on 178 senttiä ja jalat on täällä ehkä pikkasen lysyssä, että sanoisin, että yhtään mua pidempi ei tässä matkusta ilman, että alkaa polvet nousee tänne leukaa kohti. Ei tässä nyt huonoa istuu. Pään tilaa löytyy semmoisen reilun nyrkin verran vielä täällä meikäläisen yläpuolelle, että pidemmällä selällä varustettu matkustaja kyllä mahtuu tähän oikein hyvin kyytiin. Varmasti erittäin toimiva niin, että perheen toinen aikuinen istuu tässä edessä ja lapset takana. No niin, sitten yhteen varmasti kiinnostavimmista osioista. Takakontin tilojen testaus. Tästä luonnollisestikin löytyy automaattisesti aukeava takakontti. Ei tarvii lihasvoimaa käyttää. Tuolta noin saa näppärästi nappulasta suljettua. Skodalle omaisesti tässä on kaiken näköisiä SimpliClever juttuja tehty tähän kuljetustilayhteyteen. Takapenkit saa kaadettua täältä suoraan kahvoista. Nyt mulla on ne lastenistuimet tuolla, niin mä en voi sitä kaataa. Lisäksi täällä on tämmöisiä kassikoukkuja useammassa paikassa ja suksiluukku löytyy. Ja se mikä on tärkeää myös täällä 2 lastenistuimen setupilla, niin tämän suksiluukun saa täältä auki, jolloin lastenkin kanssa pystyy kuljettamaan pidempää tavaraa, jos on vaikka menossa laskettelemaan tai pelaa lätkää. Ei sovi tietenkään unohtaa myöskään tätä SimpliClever-ominaisuutta. Bensatankin luukun alla jää skraba. Ei tarvii avata ovia ja ottaa lumia sisään sieltä heti ekana, jos on vähän auto jäässä tai lumessa. Miten tää suomalaisten suosikkiauto sitten syö erilaista matkatavaraa? No, testataan. Aloitetaan 50 litran putkikassilla. Hujahtaa sinne oikein nätisti. Toinen menisi tuohon viereen, pari päälle. Näin päin saisi siis ainakin 4 näitä menee täällä. Entä siis laittaisi näin päin? Saattaisi olla, että menisi 3 asettelemalla. Kyllä mä luulen, että semmonen 6 saisi tänne ihan hyvin menemään. Sitten lastenrattaat luonnollisesti. Britaxmile 3 yhdistelmärattaat. Ei mitkään kaikista pienimmät. Toki ei ehkä myöskään kaikkein isoimmat. Espoolaisella voisi olla emmaljungat. Ne vie vielä enemmän tilaa. Alaosa menee erittäin näppärästi sinne. Ja sitten tää on varsinainen istuinosa. Onpas kahvat jumissa. Humahtaa tohon oikein tyylikkäästi. Tänne mahtuisi heittämällä vaikka mitä tavaraa sisään. Otetaan esimerkiksi tää 50 litran putkikassi vielä tähänkin kaveriksi. Sinne sujahtaa savotta niin, että heilahtaa ja toinen menisi päälle aivan helposti. Jää vielä tilaa vaikka ja mille. Totta kai monelle yksi kesän tärkeimmistä kuljetettavista tavaroista, golfbagi. Sulla on driveri bagissa, mahtuuko sisään näin vai pitääkö ottaa puut pois? Kokeillaan. Tosta noin. Perä edellä sisään. Menee todella kevyesti. Sanoisin, että 1, 2, 3 bagia ja 1 tai 2 kärryä kulkisi tossa luultavasti aika näppärästi. Mä oon tietysti testaamassa tätä golfklubin pihalla, että mä voisin mennä tosta varmaan kysymään myös, että löytyisikö jengiltä lisää bageja.
mutta ei tässä vieressä nyt ole ketään, niin mennään tällä. Ja noin, tosta näkee tosiaan, että ruhtinaallisesti jää tilaa. Viimeisenä, ei ehkä vähäisimpänä tämmöiselle Octavia-omistajalle tai sen ostamista harkitsevalle lätkäkamat tämmöisessä aika isossa repussa. Tää vie yleensä enemmän tilaa kuin semmonen peruslätkäkassi. Mahtuu aivan heittämällä sisään noin päin. Normilätkäkassi menisi ainakin yksi tohon, luultavasti 2 kaveriksi. Katsotaan meneekö pystyy. Jos tää veisi vielä vähemmän tilaa näin. Hattuhylly kanssa vähän saa temppuilla. Joo, menee noinkin. Nyt mahtuisi ainakin 2 kamat ihan heittämällä yhtä aikaa sisään. Takakonttitesti läpäisty. Kyllähän tänne nyt 178 senttinen mahtuu just istumaan. Mutta pakko myöntää, että on mä tilavammissakin autojen takakonteissa ollut. Ainakin näin. Selkä on pikkasen kyyryssä. Toki jos käy tänne pötköttämään, niin tälleenhän tänne mahtuu ihan mukavasti. Älkää nyt silti kokeilko tätä liikenteessä, hyvät ihmiset. Laitapa muuten tuohon alas kommenttia, että minkälaisia asioita mun pitäisi testata tänne autoihin laittaa, jos olisi sulle arjessa hyötyä. Työnnetäänkö sinne vaikka 1000 litraa pepsiä. Ota myös kanava tilaukseen, niin saat jatkossakin aina tiedon siitä, kun näitä uusia videoita tulee tarjolle. Sitten ylivoimaisesti jännittävimpään osuuteen, eli ajo-osuuteen ja infotainmenttiin. Mitään kauhean ihmeellistä tässä ei ole. On todella perusvarma ja luotettava systeemi. Maltillisen kokoinen näyttö tossa. Löytyy radio, saa puhelimen kiinni. Oho! Johan lähti volat pois. Löytyy vähän asetuksia ja muuta sen sellaista. Toimii ihan suhteellisen sulavasti. Myös tää kosketusnäyttö. Ei mitään hajua mikä toi on. Toimii myöskin langallinen Apple CarPlay ja Android Auto. Sanoisin, että navigoinnit ja varmaan musiikitkin pääsääntöisesti tulee kaikkeen nykyään hoidettua sillä. Mulla ei nyt tullut kaapelia mukaan, niin mä en pysty sitä demoamaan. Ilmastoinnin säädöt, penkin lämmitykset, tuulilasin puhallukset. Esilämmitin, oiskohan tässä Webasto ja Luxust automaattinen ilmastointi. Myös takakontin saa auki täältä nappuloista. Ja vanha kunnon DSG-automaattilaatikko. Mittaristo, jos se nyt siinä videolla näkyy, niin on varsin selkeä. Ei siinäkään mitään ihmeellistä. Ratista löytyy perusjutut, vilkut, valot ja vakionopeuden säätimelle löytyy oma pikku vipunsa täältä takaa. Ja sitten ei kun menoksi. Toki ekana ruudulla parkkitutka, joka antaa vähän osviittaa siitä, että mihin auto on kääntymässä, kun ratin kanssa mennään. Ei videokuvaa, eli joudut luottamaan tutkiin. Ajaminen tällä Octavialla on yhtä arkista kuin mitä tämä koko auto on, eli kuljettaa kuskin ja kyytiläiset eleettömästi ja ilman kommervenkkejä paikasta A paikkaan B. Jos haluat auton, jossa on persoonaa tai suurempaa ajamisen fiilistä, tämä ei todennäköisesti ole sulle oikea vaihtoehto. Automaattivaihteisto ei herätä myöskään suurempia tunteita, tuntuu toimivan ainakin lapsiperheystävällisellä ajotavalla oikein eleettömästi ja sulavasti. Tällaisen useamman vuoden vanhan ja kohtuullisesti ajetun Octavian omistaminen on oikein kustannustehokasta. Hankintahinta tämän kaltaiselle yksilölle lienee noin 16 000 euroa. Polttoainekulutus tällä maitopurkin kokoisella moottorilla jää noin 5 litraan sadalla. Sen lisäksi kuukausitasolla laskettuna tämän omistamisen kulut on erittäin kohtuullisia. Rahoituksen kuukausierä jää todennäköisesti alle 250 euron ja vakuutukset kustantaa jotain 70 euron luokkaa, toki bonuksista riippuen. Tämän lisäksi muutaman vuoden välein tarvittavat uudet renkaat on edullisia. 400-500 euroa väliin osuu, vaikkei kaikkein halvimpia kiinalaisia ottaiskaan. Ja huoltoihin kannattaa varata muutama satanen vuodessa. Ajomelo asettuu varsin hyvin samoihin tasoihin vähän kalliimpien autojen kanssa. Apple Watchilla mitattuna 50 vauhdissa noin 63 desibeliä, 80 65 ja hyvällä asfaltilla motorilla ajettuna 100 67 desibeliä. Adaptiivinen vakionopeuden säädin tässä toimii oikein hyvin, ja sen kanssa auto kulkee mukavasti pyydettyä nopeutta tai tarvittaessa jarruttelee tietysti edessä ajavan hitaamman ajoneuvon nopeuteen sopivan turvavälin säilyttäen. Mitään suurempia tyyppivikoja Octavioissa ei mun tietääkseni ole ollut. Jossain 2016 ja vanhemmissa toki lapsiperheiden kannattaa tarkistaa takaovien lapsilukkojen toiminta, koska niistä on raportoitu jonkin verran ongelmia. Korjaantuu osan vaihtamalla. Kertoo ehkä tästä kaikkien suomalaisten kansanautojen äidistä aika hyvin, etten tahdo keksiä oikein mitään mielenkiintoista sanottavaa. Todetaan siis loppukaneettina,
että farkku Octavia on varmasti turvallinen ja hyvä valinta silloin, kun auton valinnassa tärkeintä on edulliset kustannukset ja hyvät tilat niin takapenkillä kuin takakontissakin. Vaikkei takapenkeille normaalisti keskimittaista miestä tällä kertaa mahdutellutkaan, osaan turvaistuimien mahtumisen perusteella arvioida, että mun kokoinen kaveri kyllä sinne mahtuu oikein hyvin, kun turvaistuimia on vähän vähemmän kuin toi 2. Ja kun sulla on tämmönen käyttötarkoitus autolle, muista katsoa myös Hyundai i30 Wagon ja sen toimivuus. Saatat nimittäin yllättyä, ja se saattaa olla jopa vielä järkevämpi ja edullisempi kuin tää. Videon löydät tuolta mun kanavalta. Kiitos, että katsoit loppuun asti, ja muista laittaa kanava tilaukseen. Se on moro.